Rauhoittavien signaalien lisäksi koirilla on karkottavat signaalit. Nämä ovat yleensä ihmisille tutumpia. Karkottavat signaalit ovat myös erittäin selviä. Kenellekään ei jää epäselväksi, mitä koira yrittää viestiä. Tällaisia signaaleja ovat murina, haukkuminen, näykkiminen, hampaiden näyttäminen, hännän nosto korkealle, niskakarvojen nosto sekä tuijotus eli suoraan silmiin katsominen sekä pään nosto ylös ja muut suurikokoiseksi tekevät eleet. Kannattaa huomioida, että ihmisten välisessä viestinnässä vastaavat eleet tulkitaan aivan päinvastoin. On ystävällistä näyttää hampaita ja tuijottaa eli hymyillä ja katsoa suoraan silmiin. Pään silittäminen tai taputtaminen, päälle kumartuminen, kasvojen tuominen koiran lähelle ja halaaminen ovat tilanteita, jotka koira ymmärtää helposti väärin. Nämä ovat kaikki ihmisen luontaisesti käyttämiä hellittelymuotoja, jotka koira voi kokea uhkaaviksi. Koirat oppivat kyllä helposti ihmisen käyttämän elekielen ja sen merkityksen, mutta on silti hyödyllistä tunnistaa oman elekielen riskit. Ongelmakoirien kanssa tämä on aivan ehdotonta. Koiran luottamuksen saavuttaa nopeasti, kun osaa viestiä sen kanssa. Monilta koirilta on kuitenkin kadonnut taito ymmärtää oman lajin kieltä. Näin voi käydä, jos signaalien käyttö ei tuota haluttua tulosta juuri koskaan. Tällöin koira elää epävarmuudessa. Kuvittele, miltä tuntuisi olla yksin maassa, jonka kieltä et ymmärrä ja missä kukaan ei puhuisi sinun kieltäsi. On tärkeää, että koiralla on koirakavereita. Erinäköisiä ja kokoisia, joiden kanssa pentu oppii puhumaan koiraa. Kavereiden on oltava ystävällisiä, ettei pentu pelästy. Itse asiassa on melkein parempi, ettei pentusi joudu kohtaamaan tuntemattomia koiria. Ethän itsekään tiedä, kuinka vieras koira reagoi. Säikähtämisestä voi jäädä ikuinen pelko toisia koiria kohtaan, vaikka mitään vakavaa ei sattuisikaan. Pelko ei välttämättä oireile heti, vaan se voi tulla esiin vasta, kun pentusi kasvaa aikuiseksi.